What's wrong with you? I can't believe what a mess you made. You didn't have to blow everything apart. I told you the door would be open. I only wanted to talk to you. That's why I invited you in. So what do you think of my castle? Do you like it? This castle is the most powerful fortress ever constructed. It will be so easy to conquer the world. It really is perfect, isn't it? What are you saying? Are you out of your mind? Just stop this crazy plan already. Why don't you stop fighting me and join me instead? You know, like your friend did. No way! I won't be controlled by you! Well, we'll see about that. With my new powers and my superior intelligence, it would be so easy to put you under my control. You could fight it all you wanted. Be able to resist. Like this! Ow! Is that painful? Give it up! Join me! Unless you do, the pain you're feeling will only get worse. No, I won't! You really think you can fight and beat me? You're no match for my powers. I don't want to! I won't! Wow! What's going on? My powers! Why aren't they working? I'll tell you why. What? Power alone isn't the true strength. Power alone, it's not the true strength. Like that. I can't believe this is happening. I have no use for you now. Get out of here. Hey, wait. Take this. Huh? Mitä pitää tehdä? Se on niinku lähellä vai? Mä en ymmärrä, mitä se pitää tehdä. Mä pitää sitä sillä miekällä. Mä mietitään, että pitäis.
Ja jatku. Vittu, mä myöhästyn töistä tämän pelin takia, saatana. Ei voi mitään. Mikäs Optimus Prime tämä on? Vittu kun näitä. No vittu kun... No kui vittu. No. Vittu kun väistäs. Vittu ku on niin pieni tuo perkeleen. Pieni ikkuna.
Joko se nyt kuoli? Ei enää. If it were for you, everything would be perfect. Nee. Spectre, yes. Put a stop to this now. I'm taking you back to the amusement park. You must be joking. You're not taking me anywhere. I'll never go back. I'm never going back to that rotten place. You listen, and you listen good. I will return. And when I do, I'll destroy you and the world as you know it. So you better be ready, because next time, I won't fail. Next time, wait, I won't Spectre, no! Yes! Oh, se on pitkä level. Vieläkö tää jatkuu? Is the world saved now? Happy. Are we happy? Did we beat this game? Oh. Yay, it is finished. That was Ape Escape on PlayStation 1. What a game. Oh, I can't stand that music and stuff. That game. Oh. Tähän tästä sanos. Sanotaan näin, että ihan hyvä peli, mutta kyllähän tässäkin vähän hiomista olisi. Hiomista on kyllä, että ei millään tavalla kyllä täydellinen peli, mutta ei huono, ei täydellinen. Semmonen hyvä plus. Hyvä plus peli. Oi luoja. Aihan sitä. Pitää varmaan, jos olisi parempi pelaaja, niin sitten ei varmaan niin paljon ärsytä. Se oli kohdat, mutta toisaalta sitten taas kohdat... Kamera häiritti joissakin kohdissa niin turkaisesti sitä tekemistä, että ei, niin kuin, että ei ollut mitään järkeä. Joo, mutta nyt pitää kyllä ruveta lopettelemaan myös täältä epää striimiäkin sopivasti kerkkiä ehkä just töihinkin tästä juosta. Tai toisin sanoen pyörällä polkasta, mutta... Totta nyt tämä loppuhäppäninkin tässä. Tietenkinhän tässä jotain tapahtuu, kun mullahan jää niitä keräämättä sitten niitä apinoita sun muita. Sitten sanotaan 100%. Ne voi keräädä, mutta ei. Mä en tiedä, haluanko mä tehdä sitä kuitenkaan. Ei tämä ollut ihan semmoista
Tässäkin oli ihan tarpeeksi. Enää pomotaistelut nyt niin vaikeita ollut pelissä, mutta... Mut silleen niinku... Pelissä oli paljon hyvää. Oikeastaan enemmän hyvää kuin tuota huonoa. Mä en henkilökohtaisesti, mä en digannut näistä musiikista ja näistä, kun tuntuu mulla päällä jähtä, kun mä kuuntelen näitä. Sitten tavallaanhan tuo apinoitten keräily ja tommonen, niin se oli semmonen... Alkoi vähän toistaa itseensä. Tietenkin nuo uudet gadgetit aina toi vähän siihen jotain uutta vivahetta, mutta sitten toisaalta sitten esimerkiksi joku... Mitä ehkä mainostettiin siinä alussa sitä stealthia ja kaikkea tämmöstä, niin kuin, että voisi stealthilla niin kuin, noita apinnoita napata, niin eihän sitä näkynyt tässä pelissä enää käytössä olekaan. Okei, Mikko, tota vielä. Ei misbehaving magic show has been cancelled, sorry. Spectre will definitely be back, and when he is, I'm sure he'll do more evil. Professor, I'll go back and find Spectre. That's a good idea. But first, use the time station to return to the past and check each era for any remaining monkeys on the loose. We can't leave any of them wandering around. While you do that, I'll go back to the lab and track down Spectre. Then we'll find him and stop him for good. Hmm. Näin me tehdään.